terve. Lähdetäänpä hakemaan tukkikuorma tämmösen painorajoitetun sillan takkaa. Tosi hyvin pitää kierrättää tänne mennessä, kun tämä on yli 90 asteen kulmassa tämä liittymä tässä. Ja kyllä se siitä mahtuu kuitenkin tulemaan. Tässä on tämmönen suojapolainen niin sanotusti taas pinnassa ja se on nyt 4 astetta lämmintä, mutta se on kuitenkin nämä vähän jähmettänyt nämä polanteet ja aika kiiltävällä jäällä nämä on näköjään. Täällä on tosiaan painorajoitettu silta, minä en muista paljon se on se. Siihen on tehty semmoset tuennat sille sillalle, niin voitais niitä kahtoa sitten kun tullaan tuohon ja miten se siitä sitten tulee sillan yli. Tämä on semmonen heikohko kesätie, että tukkeja pitäisi saada täältä pois nyt ainakin. Ja tää oikeastaan kaikki puut pitää nyt ajaa pois. Vieläkö on maat jäässä. Täällä taitaa olla koneetkin vielä töissä tekemässä. Tämä on kesken tämä savottanuilla mehtäkonneilla. Täällä oli edellisellä kuskilla kärry kuulemma lähtenyt kahlaamaan vähän ojassa. Katsotaan, että pystytäänkö siinä tehdä mitään. Se ainakin mehtäkone kävi vissiin polkemassa sitä ulkolaita, että sitä pystyisi paremmin kierrättämään sitä mutkaa siitä. Nyt tullaan tähän sillalle ja se on tommosen mutkan jälkeen tulee tämä silta. Ja kovastihan tuossa jo vesi virtaa näköjään tuossa. Tuotaanpa tähän hiekkaa. Tämä on tämmönen lankkusilta ja kovasti kyllä jo vesi virtailee. Katsotaan tuossa sitten kun tullaan. Käydään kattoo nuo tuennat, mutta me on ajettu täältä useampana talvena. Tuohon on nyt tosi hyvä tulla, kun tuossa ei ole valli eessä. Tuohon on joskus ollut ahas. Se onkin täältä päin vähän ahtaampi mennä tuohon sillalle. Mutta nyt ei ole vallit haitolla, niin tuohon on kyllä tosi hyvä nyt tulla tuohon sillalle. Tässä se on noin pahasti kyntänyt edellisellä autolla, mutta tässä on nytten polettu tämä on ollut vähän huonosti auki. Se on noin pahasti kyntänyt tuo kärry tuossa, mutta tässä on tarkoituksella tämä on vähän huonosti auki, että tuo lumi suojaa tätä tietä. Jos tämä olisi nykästy ihan paljaaksi, niin täällä jo rapaa lentäisi kovastikin, että tämä on kuitenkin tässä tämmönen suojapolane on tässä tiellä, niin tuo on vaan nyt hyvä tulla tuo mutka, kun se on käyty mehtäkoneella tuo ulkolaita polkemassa se valli pois siitä. Se on vähän, oli se linkous mennyt tuosta liian sisämutkasta ja kun siitä tuli rekka, niin se kärrysten tippu raiteelta ja se kahlas tuota ojia. Täällä tulee meillä puut vastaan ja tuossa olisi tuota mäntytukkia, niitä olisiko noita se, eikö hetkinen? Joo. No, pitää katsoa, pitääkö se täyttää tuolta. Mulla on kyllä täyttöpuut tuolla sitten pikitiellä, jos tarvii, että jos noita ei ihan ole kuormaa. Niin minäpä käyn täällä talon pihalla kääntämässä. Tosi hyvä oli käydä tuolla talon pihalla kääntää, mutta minä en kehtaa kuvata toisten pihoilla, niin tuosta näppästään nuo tukit kyytiin ja aika kapea on tästä tämä tie tästä pinojen luolta, että tää silleen olla tarkkana, ettei mene liian reuna, ettei se puklaha sitten ojaan tuossa. Joskus saattaa, jos liian huolimattomasti rupeaa repiämään puita tuolta pinosta, niin saattaa autokin liikahtaa tuossa tuommoisen jäätikän päälle.
Se on vähän tämmönen sijaselkä ja tämmönen jäätikkä tämä, niin täältä otetaan kuivaamosta kuivat hanskat. Vepaastot kähisee, että se näyttäisi, että se tänne on konemiehet kohta tulossa. Katsoa tämän tukkikuorman jälkeen, että kävisinkö minä tästä hakemassa noita pikkutukkeja sitten seuraavaksi. Minä yhden turvesuon kävin tuossa tyhjentämässä tälle aamulla. Siellä oli semmonen puolikas koivukuorma, niin minä sen kävin juontamassa poissa sieltä. Ja nyt on sitten tämä tukkiaika on nyt aamusta. Niin pitää ottaa nyt tukkikuorma sitten ja siitä se lähtee päivä taas hahmottumaan. Kuituakinhan tuossa olisi toista kuormaa. Tämäkin on aika tasamittaista tämä tukki, mitä menee tuonne sahalle. Että tosi nättiä lastattavaa. Aika ahas on tässäkin tämä lanssi, että ei varmasti haittaa, vaikka tästä nyt kuormaa hakkeekin. Että joutuu tosiaan ajokoneella tuomaan nuo parrut tästä tieltä tuohon tien toiselle puolelle. Ja tuossa pitäisi olla reikä tuossa pinojen välissä, että sillä mehtäkoneella mahtuu tuolta tulemaan. Ja on vähän semmonen ahtaanlainen tämä lanssi, mutta kun pidetään tämä ajo käynnissä autoillakin, niin sehän pitäisi silloin onnistua tämä homma. Ei tarvitse kovin välipuitten päälle ruveta tekemään konemiehillä noita pinoja. Sitten se on vähän hankala, jos joutuu sitten jotakin sorttia hakemaan ja ne on siellä alimmaisena. Nyt tuossa ei ole vielä ihan välipuita. Nämä on nämä 2 tukkilaatua tässä vähän niinku yhdessä, mutta nämä ei ole ihan vielä pitänyt välipuilla vuorata täyteen. En tiedä paljon tänne vielä tulee puuta sitten, että koneet täällä vielä on, motokin on tuolla metsikön laijassa. Yllättävän kevyyttä tämmöiseksi tukiksi tämä kyllä on.
Siinä on ajokonemiehellä ollut varmaan mielessä jo, että pitää ruveta laittamaan päällekään näitä, mutta ehittiin hakea. Sitten lähdetään ponnistelemaan sitä siltaa. Sillalle lähdetään ponnistelemaan. Joo, 3 tonnia siihen kestää vielä ottaa. Meillä on tuossa Mehtätie, sulla on tuotu toisesta paikkaa yhdet rippeet, niitä on 8 tonnia siinä, niin minä pystyn siitä nappasemaan tuon etunipun täyteen. Sitten ajelen sahalle. Tuo on vähän tuo silta semmonen, siellä on semmoset pönkät alla, mutta se tuo vesi virtaa niin paljon tuossa, että ne ei varmaan kuinkahan kauan nuo pyssyy sitten. Käydäänpä kattoo niitä kohta. Miltä se näyttää sieltä. Tuolla tulee tuo mutka, missä oli se kärry kahlannut. Niin tullaan tuo silleen varovasti tämä mutka, ettei meillä tipu samalla lailla kärry tuonne. Se on vähän sille, että jos tuonne menee liian ulkolaita, niin se saattaa auto tippua. Ja sitten jos menet liian sisäänlaita, niin tuo kärry voi tippua. Että on tämä kyllä petollinen paikka tässä. Todella petollinen paikka. Puotetaan varalta tuota hiekkaa, niin kyllä tässä paremmin pystyy nytten tietenkin tulemaan, kun se on tuo ulkolaita polettu nyt tuosta. Joo, kyllä se tietä pitkin nytten tuli, mutta tuonne ei kestä kyllä uudelleen tiputtaa. Se kyllä menee sitten tuonne pohjalle asti ojaa, jos tuosta kärry tippuu. Kovasti se vesi lorisee täällä. Katsotaanpa miten se tulee tästä Jordania yli. Siellä on tosiaan tuommoiset pönkät tuolla. Puut pystyssä ja ne on revattu tuohon ja se on puurunkonen on tuo silta ja siinä on tämmönen lankkukansi. Tuolta pitää hyvin kierrättää tähän, että se sopii tulemaan tähän kaiteiden väliin tuo kärrykin. Tosi liukassa on tämä jäätikkä tässä. Tää pikkusen ottaa pakkia ja saa sitten tulla yhdellä veolla tästä. Tämä mutka. Puotetaan samalla vähän hiekkaa. Tosi hyvin pitää tämä tosiaan kierrättää tästä, että se sopii tuo kärrykin tulemaan tuo. Sitten se tästä aika jyrkästi tippuu tänne alaspäin.
Siitähän se täydellä nupilla tuli, niinku ennenkin. Tähän puoltiin hiekat mennessä ja nyt hiekotin tuon mutkan tuolta, niin siihen on hyvä tulla seuraavallakin kerralla. Joo, sen näköinen silta se on. Kohta pääsis kalalle tänne. Minä otan tuosta vielä täytöt tuosta liittymästä, niin palataanpa asialle.